Jaaha ja tervetuloa TLDR Deepin pariin. Tässä sarjassa mä käsittelen kerrallaan yhden teidän äänestämänne aiheen, ja tällä kertaa äänestitte Bjarmian, myyttisen valtakunnan, mutta kuten jo kommentissa pohditaan, lähteet olivat sellaisia, mistä en ollut ikinä kuullutkaan, blokeja ja vastaavaa, enkä niiden perusteella viitsi Deepia kirjoittaa. Kommentissa annetaankin optio. Jos se ei löydy Bjarmiasta tarpeeksi, niin tee Jussi Halla-ahosta. Oho, taitaa olla ensimmäinen suomalainen poliitikko, joka päätyy Deepin aiheeksi. Katsotaan, mitä tästä jaksosta saadaan aikaiseksi. Jussi. Mies ei kovin paljon esittelyä kaipaa, mutta kyseessä on ainakin tämän käsiksen kirjoituksen hetkellä vielä perussuomalaisten puolueen puheenjohtaja. Siihen onkin kyllä tulossa muutos, mutta siitä lisää myöhemmin. Jussista luonnollisesti löytyy hemmetisti infoa netistä, mutta kätevimmäksi tämän käsikseen osalta pidin Ilta-Sanomien artikkelia vuodelta 2019, jonka otsikko kuuluu Äänikuningas Halla-ahon elämä ja teot. Toki käytän useita muitakin lähteitä, jotka on kaikki merkattu alas deskiin. Jep. Jussi syntyi vuonna 71 Tampereen taivaan alle. Isä oli bussikuski ja äiti sairaanhoitaja. Äidin puolelta suku on Bergruth, toivottavasti lausuin oikein, ruotsinkielinen pappis ja virkamies suku monen sadan vuoden ajalta. Näin ollen Hallikselta löytyy siis niin sanottua kulttuurillista pääomaa, ja Hesarin artikkelissa arvellaan tämän antaneen turvaa sille, että mies luki itsensä tohtoriksi, haaveili yliopistourasta ja pääsi hyviin naimisiin. Ennen sitä piti kuitenkin soittaa vähän heviä. Kyllä, nuori Hallis oli kuin olikin hevimies. Vuodesta 89 vuoteen 94 hän tosiaan pitkän lettinsä kanssa soitti yhtyeessä Blasphemia. Bändin nimi on siis väännetty sanasta Blasphemy, joka tarkoittaa Jumalan pilkkaa. Ilta-Sanomien mukaan hevin paukuttaminen sai siirtyä sivuun, kun Jussi valmistui hotelli- ja ravintola-alalta tarjoilijaksi. Oi, samiksia. Mäkin on käynyt hotelli- ja ravintola-alan. Oi. Tosin huomioitavaa, että tässä kohtaa eli vuonna 94 valkolakki oli ollut ja päässä vuodesta 91. Tätä ei ihan jokainen tiedä, mutta jo lukioikäisenä Jussi laati tarkkanäköisiä yleisön osastokirjoituksia, jotka hän lähetti Aamulehdelle. Tekstit olivat isänmaallisia ja niissä hän muun muassa kritisoi diktatuuri Neuvostoliittoa. Oli miten oli. Tarjoilijan hommat ei ilmeisesti kuitenkaan maistuneet, vaan katse siirrettiin yliopistoon. Vuonna 95 hän siis päräytti ja alkoi opiskelemaan pääaineenaan venäjän kieli. Ei se vielä mitään. Siinä sivussa tuli luettua lukuisiakin muita kieliä, kuten kroatiaa, puolaa, ukrainaa ja jopa latinaa. Lipastossa kirjoittelu jatkui ja Iltalehden mukaan siellä Jussi niin sanotusti poltti siltansa laitoksen johtajan rotuoppea levittäneiden kirjoitustensa takia. 5 vuotta lipaston aloituksesta mies valmistui filosofian maisteriksi. Ystävä kuvaili Jussia intohimoiseksi opiskelijaksi, joka omistautui tieteelle, mutta osasi myös bilettää. Vielä työn alla oleva maisteri kohtasi nuoren naisen yliopiston työprojektissa. Ilmeisesti sydämessä leimahti, kun Jussi laittoi sähköpostia perään, että pitäisikö katsoa yhdessä gladiaattorielokuva. Elettiin toukokuuta 2000. Jussin sydämen vienyt oli tietenkin hänen tuleva vaimonsa Hilla Salovaara. Hilla kuvaili kumppania kiehtovaksi ristiriidaksi. Vain vuoden seurustelun jälkeen kosinta tapahtui. Paikan romanttisuudesta en nyt mene vannomaan, sillä se oli ainakin Ilta-Sanomien mukaan Lahnuksen Shellillä Espoossa. No mikä siinä? Vihkiminen tapahtui kesäkuussa 02 Helsingin vanhassa kirkossa. Jussin sanojen mukaan häissä oli tanssilattialla demoninen meno. Huh. Eipä aikaakaan, kun vuosi 2003 moikkasi kalenterista ja tapahtui jotain Jussin kannalta erittäin merkittävää. Hän perusti blogin Skripta, kirjoituksia uppoavasta lännestä. Kyseinen blogi saavutti hullun suosion etenkin maahanmuuttokriittisten kansalaisten keskuudessa. Homma on siis se, että tekstejä luettiin tuhansia kertoja päivittäin. Itsekin lukeneena voin kommentoida, että Skripta on erittäin painavaa tekstiä, eikä mitään ihan iltasatusettiä. Jussi kommentoi blogiaan sanomalla, että jos tiedät aiheen kuumentavan hermojasi, älä klikkaa. Blogi siis ehkä hieman ilmiselvästi käsittelee lähinnä maahanmuuttoa ja monikulttuurisuutta, joskus jopa aika rankoin sanankääntein. Homma lähti uudelle tasolle vuonna 2008, kun blogista syntyi maahanmuuttokriittinen Homma-foorum-keskustelupalsta. Tuolla palstalla syntyi Jussin lempinimi, jolla monet hänet vielä nykypäivänäkin tuntee. Se on tietysti
mestari. Aika mahtipontinen nimi, kyllä pakko sanoa. 08 oli myös vuosi, kun jalka tungettiin politiikkaan. Mestari hän valittiin Stadin kaupunginvaltuuston sitoutumattomana Persuen listoilta. Mut mitä ne Jussin aatteet sit oikein on? No menis varmaan useampi diippi hänen kelojaan läpikäydessä, mutta yksi jo vähän vanhempi lainaus mieheltä itseltään valottaa ainakin hieman asiaa. Poliittisesti olen konservatiivi. Jotkut saattaisivat kutsua minua peräti äärioikeistolaiseksi. Minä en kutsuisi. Vihaan poliittista korrektiutta, monikulturismia, väkivaltaista diversiteettiä, globalismia, ihmisoikeuksia sekä suvaitsevaisuutta, josta on viimeisen 10 vuoden aikana tullut länsimaissa virallisesti sanktioituja uskontoja. Inhoan sitä, että periaatteessa älykkäät ihmiset esittävät tyhmää. Vihaan ihmisiä, jotka jahtaavat ajatusrikollisia ja polttavat kirjoja. Tosin, tällä hetkellä viimeisin postaus skriptaan on vuodelta 19 ja se käsittelee eduskuntavaaleja. Postauksessa Jussi kirjoittaa vaalituloksen kertomaan siitä, että kansallismieliselle politiikalle on kysyntää, joka ei katoa odottamalla, ja että kaikki ihmiset eivät ole innoissaan siitä kehityksestä, jonka ne ympärillään näkevät. Sen verran pitää palata vielä vuoteen 2003, että skriptaan lisäksi Jussin elämässä tapahtui jotain todella suurta. Parille nimittäin syntyi quote, kaikin puolin ihastuttava tyttölapsi. Ennen ristiäisiä heviajolta jäänyt kunnon alaselkään riittänyt piiska leikattiin lyhyeksi. Ensimmäinen lapsi ristettiin Hilmaksi. Jo seuraavana vuonna syntyi toinen lapsi Kerttu. Myöhemmin perheeseen syntyi vielä 2 lasta lisää. Siinä ei kuitenkaan ollut Jussin kaikki lapset. Siitä lisää ihan kohta. Niin, ja tuosta kirjoittelusta pitää sanoa sen verran, että hommahan meni vuonna 2012 jopa niin pitkälle, että tuomio napsahti uskonrauhan rikkomisesta ja kiihottamisesta kansanryhmää vastaan. Väliaikainen kenkä tuli hanuriin Persuista ja maksettavaksi 50 päiväsakkoa. Sehän ei menoa haitannut, pikemminkin ehkä päinvastoin. 14 Jussi asettui ehdolle europarlamentin vaaleihin ja sai toiseksi eniten ääniä, häviten vain Alexander Stubille. Ääniä Jussille tuli yli 80 000. 15 Jussi meinasi, että ei aio ikinä tavoitella puolueensa puheenjohtajuutta. Sehän me tiedetäänkin jo, että ääni kellossa muuttui aivan päinvastaiseen. Eletään siis jo vuotta 2017. Jussi päräyttää ehdolle kuntavaaleihin ja päätti pyrkiä puolueen johtoon. Siitä seurasikin sitten sellainen sirkus, ettei ihan joka viikko Suomen poliittisella kentällä oltu nähty. Se käynnisti siis suorastaan ennennäkemättömän kriisin. Puolueesta loikkasi kokonaiset 21 kansanedustajaa Timo Soinin johdolla. Siinä kävi sellainen poliittinen akrobatia, että loikkarit perustivat Sininen tulevaisuus -puolueen, joka peri hallituspaikan ja näin ollen Jussin Persut jäivät oppositioon. Siihen en nyt tarkemmin mene, mitä Sinisille tapahtui, mutta no niin, no, se on tarina sitten toiseen kertaan. Vuonna 2017 paljastui myös kohunarvoinen keissi. Suomen Kuvalehti paljasti, että Jussilla on tuohon aikaan 1,5-vuotias lapsi, siis avioliiton ulkopuolinen sellainen. Suhde helsinkiläisnaiseen oli alkanut jo vuonna 2009. Halla-aho itse kommentoi tapausta Facebookissaan seuraavasti. Olen tehnyt yksityiselämässäni virheitä, joita en saa tekemättömiksi. Olen pyytänyt anteeksi niiltä, joille asia kuuluu, ja elänyt seurausten kanssa parhaan taitoni mukaan. Olen tunnustanut kyseisen lapsen ja huolehtinut muista asiaan kuuluvista velvoitteista. No mutta, sitähän me päästäänkin näihin kutkuttaviin päiviin. Tämän vuoden kesäkuussa Jussi ilmoitti, että aikoo elokuussa luopua perussuomalaisten puheenjohtajuudesta. Kirjoitushetkellä elämme mielenkiintoista aikaa, kun uusi PJ ei ole vielä valittu ja kannattajat jännittävät, kuka paikan ottaa. Politiikan toimittaja Lauri Nurmi pohtii, että Persujen suunnitelmissa on muodostaa kokoomuksen kanssa kansalliskonservatiivinen hallitus. Tämän onnistuakseen Halla-ahon tuleekin siirtyä sivuun. Nurmi sanoo riskinä olevan se, että uudesta PJ:stä tulee yhdenlainen välikauden puheenjohtaja. On ilmiselvää, että Halla-aho on ollut Persuille hyvin tärkeä voima. Puheenjohtajan tehtävä on raskas ja yksinäinen, tuulinen paikka.
Kun Jussi otti PJ:n paikan vuonna 17, oli puolueen pakka täysin sekaisin. Sen jälkeen puolueen linja selkeytyi ja kannatus lähti uuteen nousuun. Stonks vaan sinne päin. Kaipa sitä voi tämän perusteella sanoa, että jumalauke, hommia on painettu. Tää käsis on nyt jo aika pitkää, Jussin elämässä olisi vaikka vielä mitä muuta kerrottavaa, mutta ehkä jätän jotain teille itsellennekin tutkittavaksi. Innolla jään odottamaan, mihin miehen ura tulee vielä hänet viemään. Jos jostain olen varma, on se, että tämä ei ole viimeinen kerta, kun me Jussi Mestari Halla-ahosta kuulemme. Niin ja Jussille terveiset, jos satut tätä jaksoa katsomaan. Toivottavasti oli faktat kunnossa. Voi, siitä meille politiikan pyörteistä pikkuvideota. Kiitos kaikille katsojille ja toivottavasti opette jotain uutta. Napataan vielä vanha kunnon kivisakset paperi tähän loppuun. Kyllä, jos häviät, seuraat mua Instagramissa. Jos voitat, niin taidat puhua puppua. Alright, kolmosella mennään. Ootteko valmiina? No niin, sinäkin siellä. Hop hop, nyrkki ylös. Hyvä. Eli kolmosella mennään. 1, 2, 3. Joi. Teidän paperit meni niin kuin vasta noin. Alright. Suomalainen poliitikko. Niin ja tuli mieleen tossa, että ollaanhan me kahdesta poliitikosta tehty suomalaisista. Niinpä. Ei saakeli. Mut joo. Moi moi.